Logic. I got a date with destiny. My heart says yeah, but can't. No niin, hyvää päivää ja se on lauantai-iltapäivä, kello 4. Mä oon Makkala veli kans HPK-matsiin ja niin poispäin. Siinä menee kämä-aika. Eilen sain niin sanotusti välitodistuksen, eli todistuksen, että saa käydä työkseni linja-auto ammattia, eli saa mennä ajaa linja-auto, eli ammatikseen tänne Lahteen Koiviskoon. Sinne mun pitäisi mennä maanantai aamuna työharjoittelemaan. Ja sitten, siitä 2 kuukautta eteenpäin, niin se virallinen todistus käteen ja työelämään. Ja eilen pidettiin vähän niinku koulun lopettamisjuhlat. Ja kun koulu loppui, niin pidettiin vähän kulki käydä meille. Jopakin meille. Se on ihme. Ehkä meilläkään joku juhlimassa isompi porukka. Kaikki meni ihan helvetin hyvin, ei mikään ongelmaa. Kaikki oli hauskaa, kaikki joi paitsi kuljettaja ja niin pois päin. Viime viikolla oli työkokeet, mut siitä minä juttelen kohta. No niin, joo, elikkä työkokeista sen verran, että ne ei ollut millään lailla aitotuntuiset, koska meillä oli toi tommonen niinku koeviikko, viime viikko, ei oo siis kämäviikko, anteeksi. Ja siinä oli käsittelykoe, tilausajokoe, pitkän linjan ja kaukoliikennekoe. Sitten oli ajoneuvotekniikkakoe. No, 4 koetta. Siinähän olikin jo. Ei ne oikein voinut vastata, koska ne aika, millä me ajettiin se ajokehtävät, oli liian lyhyet. Ja sitten ne välipysäkit, mikä piti tehdä, oli liian lyhyet. Ja sinne väliin pitäisi käydä kuulutukset ja niin poispäin. Niin ei se ihan kyllä valitettavasti mennyt pokkeen minun osalta. Tossa on mun urheiluhalli ja uimahalli ja urheilukeskus ja onks joku muukin tämmönen urheilujuttu tapahtuma. Vielä hakee pari kaveria tosta vanhasta Naskalasta ja viedään ne sinne Lahden iskuareenalle myöskin ja niin poispäin. Niin, ehkä sellaista. Mä vähän poikkesin aiheesta taas vahingossa, mutta ei siinä voi sanoa mikään muuta kuin ehkä pieni viku, kun se, ne kokeet meni vähän mikä meni, mutta läpi meni kaikki. Se on pääasia. Mut ensi viikolla Koiviskon alkoi nähdään. Maanantaista alkaa ja 2 kuukautta eteenpäin. Pieni jännikö silmässä, mutta ei siinä. Kyllä se käskä. Katsotaan, jos minä saan jotain kuvaa jossain vaiheessa aikaiseksi. Noin. Ollaan tässä ABC Naskalan pihassa ja Vilkko, kerropas sun terveiset pelikans HPK pelistä. Peli oli loistava. Aivan loistava. Eka erä, sinne ei oikeastaan tapahtunut mitään. Tokas eräs tuli maaleja. Mut silloin se oli jännää. Sit kolmannessa erässähän se riemusta repäs oikein kunnolla. Se oli mahtava eräs kolmas erä. No haluatko sanoa jokain muuka käskä pelissä tai joskään muuska? Niin no, kyllä siellä oli se ainakin yksi innokas pelikansfani, joka koko ajan huusi pelikans. Taas oli väliä ja se ainakin jakso kannustaa. Ja fanikatsomo niin olisi ehkä vähän enemmän niin kuin halunnut, että ne olisi kannustanut omiaan. Ei mun mielestä tyydyttänyt toi kannustus. Vaikka kyllähän ne sitten alkoi tietysti huutaa, kun pelikanssi teki maaleja ja pelikanssi johti. Silloin ne kyllä huusi, mutta vähän enemmän kannustusta. Niin ja tuomari sai kiekon päähän.
se ilta sit paikkailee sitä siinä yhdessä vaiheessa. Ja peli oli muuten hyvä. Joku 4 000 vähän päälle oli katsojia. Ihan kohtuullinen määrä. Joo, siis koko halli mahtuu kun 5 000 ja vähän päälle. Se ei ole hirveä iso areena, jos näkee toi iskuareenakaan. Haluatko jotain muukin vielä sanoa? No, jotain muuta. Toi lonkero ja Pepsi oli vähän halvempaa kuin Hartwell-areenalla. Oli sitä vähemmänkin. Oli. No okei, Pepsi oli ehkä isompi ja saman kokoinen, mutta lonkero oli pienempi. Lonkero, mutta sun käsi muuten takas. Niin kärisee. Jännittää noin paljon. Joo, mulla on joku puutekillä tällä hetkellä. No. Siikä ei kerrota enempää. Ei kerrota puutteesta enempää. Pallon puutteesta. Ei. Ei sammainta. Kaikki voi kuvitella sitä omassa päässään, että mitä se puutekillä voi olla. Ja jos haluaa, niin voi tietysti kommentoida siihen videon alareunaan, kun se on se kommentittaa tai tollaista, että voi kirjoitella, niin siihen sitten rohkeasti vaan kaikki puutetiloja, mitä Paavalla voi olla, tai Pavet sinulla oikeastaan. Voi vittu. Okei. Okay. No oliko siinä sun kaikki, mikä sä haluat kännillä pelissä sanoa? Siinä oli kaikki, onneksi HPK hävis. Ja pitkä verot meni muuten, tai noin verot meni oikein. Veikkaus. Niin siellä veikkaisikin, joo. Joo, kummatkin meni oikein. Hyvä. Olen tyytyväinen senkin puolesta. Jos kerran tossa oli kaikki, mikä Virkku halusi sanoa, niin mies sanoi sen verran, että aika omikollisesti toi areena oli rakennettu, koska se oli vähän niinku parkaika ylös alas ja munkin oli vähän semmonen sekavan oloinen paikka, että mistä kautta mennään periaatteessa sisälle ja tuo alkoi sokaisee mut. Ja missä se mennään sisälle, missä se on lipun myynti. Mä kysyin kyllä, että se on siellä pääaulassa. No mutta kun periaatteessa kun tullaan siihen areenalle, niin siinä on heti yksi ovi. Ja voisi luulla, että se on pääovi. Ei, vaan se on siellä vähän niin kuin ylempänä siellä. Sitten no aika paljon oli ravintoloita, se ei jäänyt siitäkaan kiinni, että ei olisi ollut hidasta asiakaspalvelua. Se oli niin kuin monta ravintolaa ja monta kassaa ja monta myyntipiskettä ja bla bla bla. Vanikauppa. Vanikauppakin oli, hei, minä olisikin pelikaskamisen huivin ja pelikaslippu. Tämmönen varjallinen. Tuommoinen. Oikein miettikään, mikä se nyt kuvaa, se kuvaa mutta ehkä tommonen pelikaslippu. Ja sitten ostettiin pelikaspelikortit. Niin. No niitä kyllä näe, että ne on vaan pelikortit, missä on takana peli kanssa. No se on kyllä totta, joo. Ja sitten me ei ensin oskaa pipon, mutta se jäi oskamaan, että pitää oskaa kollegin hupparikin vielä ja niin poista, mutta ei. Oskaa sitten kun rahaa. 4-1. Sekä ei kukaan maininnut. Ei, koska mä halusin, että se mainitsi sen. 4-1 oli lopputilanne ja ensimmäinen erä oli 0-0. Että siinä ei olisikaan tapahtunut mikään. Sen mukaan kyllä sanoo, että Pelkas oli hyvällä hyökkäyspelillä. Mutta sitten niillä ihmiskin nousi 6 hattua siinä, kun ne teki sen ensimmäisen maalin toisella erällä. Kun siinä ei mennyt kuin 2 minuuttia, niin HPK kasotti. Tai jotain ihmeessä siinä kävi, koska heti pari minuuttia siitä, niin Pelkas, kun HPK kasotti peli yhteen. Ja siinä erässä ei käynyt muuten tullakaan enempää maaleja. Ei tullut, kaikki tuli vikassa. Sitten HPK jäi nuolevan nappeja, kun Pelkas alkoi latomaan niitä maaleja sitten siinä kolmannessa erässä. Että 10 minuuttia oli peliaika jäljellä, niin tuli 3-1. Sitten hän jossain vaiheessa hävisi maalivahti. Niin kuin oli... ei häipynytkään vielä siinä vaiheessa. Jossain vaiheessa oli 3-1 tilanne. Niin se on se lirumaali. Ei, kun 4-1. Se lirumaali on se, kun se meni sen... Vittu se maalivahdin nimi oli suomalainen, joka voitti just U20. Vittu. HPK kumminkin pelaa hän maalivahdin, mutta en muista nimeä. Niin, no se on... SL alkoi kumminkin. Joo, mut niin. Niin, se on se liikumaali se 3-1.
Niin kuin vai, niin. Oliko niin? No, anyway, mie muistelin siihenkin. No, anyway. Sitten kumminkin siinä loppuvaiheessa maalivahti pois ja siinä tuli voitto. Sitten 4-1, eli viimeinen maali. Et ei auttanut maailmanmestari maalivahti kans HPK. Joo, ei auttanut, ei. Että. Maalivahti pelkäsen oli ihan hyvä, mutta ainoa mikä mä jäin harmittamaan, että kun siellä tuli pelkäselle tuli 2 jäähyjä. Silloin näytti jo vähän epätoivoisesti, että hemmekki nytkin ne pelkäsi, ja kun HPK kyllä kekin ne maali, kun tilanne oli 3-1, että siinä on voinut kyllä, mutta kyllä se maalivahti hoiti hyvin hommansa. Pari vekoa sinne päin ja pelkäs hajotti aina sen tilanteen kiekon toiseen päähän ja sitten vaan perään. Ja siitä, sekin oli hyvä juttu, että me oltiin nyt siinä päässä, mistä tuli maaleja. Joo. Ne 3 maalia. Ja sit hei, liput oli siinä hyvä juttu, mehän saatiin 20 alennusta. Me menetkin mennä siihen A4, joka on siinä siniviivan kohdalla. Mut sit joku tuli myymään meille lippuja siihen A5, joka on siellä nurkassa. Vanikatsomon vieressä. Niin saatiin 20 per liput, muukin olisi ollut 29€. Elikkä niin, se olisi ollut se 29€, no 90€, ei 80€ alennusta. Ei se ole huono juttu ollenkaan. Mutta ei kai tässä sen kummempaa. Kiitoksia tästä videon katsomisesta. Ja se oli Soras, sen sukunimi, HPK maalivahti. Siinä se kuli jokin, kun hetken miettii. Mutta me lähdetään jatkaa tästä ABC-tä kotiopäin ja se rupeaa syömään juutkampilaisia ja älä nyt. Ja me ruvetaan pitämään hauskaa. Pidetään hauskaa ja niin ja kohta toi perikansippu lähtee tosta ikkunasta sit niinku ulos. Siis hei, käykö se mun perikansippu ulos? Voi jumalauta, nyt me sit silleen niinku, että mä pidän sit tietysti ja sit se liahuu tos hienosti. Mun kai näkää mikä turpaa, se mennä ehkä mun perikansippu ulos. En mä avakaan sille ikkuna, harvi kun mennä koko lukko. Hemmekki senkään. No ei se mikään mieskä maksanu. Mikä ketsinohan se on? Pien lohtu. Mutta mie kyllä sekä lisää sun velkoihin sitten. Ei. Jos sä mennäksä Heikki olla. See you minun puolesta. Kiitoksia tästä hetkestä ja toivottavasti joskus jotain muuta lisää. Niin on. Viettäkää kaikki nyt hyvä viikonloppu. Ja varokaa Lahtelle. Mie kun ensi viikolla ajamaan linja-autoa sinne. Kannattaa varoa. Ei kannata olla lahdassa silloin. Pysykää himassa.